Tervehdys kaikille. Minä olen Arskapäyksen 7. Tervetuloa takaisin Pokemon Moon Wifi-matsisarjan pariin. Tällä kertaa käytetään meikäläisen lempi Pokemonia kautta lempi mega-evoluutiota kautta all time favorite mega-evoluutio kautta Pokemonia, joka on terästyyppi ja ground-tyyppi eli Steelix. Sanoppa hei. Nam. Steelixiltä löytyy Heavy Slam, Earthquake, Rock Slide ja Curse. Hän on Sturdy, Adamant, Natura ja Steelixit esine. Ja Splitti löytyy tuosta. Sitten on Praxis. Tätä äänesti muuten semmonen YouTube-käyttäjät kuin, tai ehdotti, ei äänestänyt, ehdotti YouTube-käyttäjä Crokonol Fanboy. Ja otin vastaan tämän ehdotuksen, koska hän kahteen kertaan painotti, että käytä Praxisia, niin otetaan se Praxis sitten tähän sessioon mukaan, enkä itsekään vielä käyttä, joten ensi kertoja mennään tämän kanssa. Waterfall, Psychic Fangs, Crunch, Ice Fang, meillä on Strong Ability tätä varten. Sitten meillä on Choice Scarfi, Jollinature ja Splitti löytyy tuosta. Sitten meillä on Tapu, jota me ei ole vielä käytetty Wifi-matsissa ollenkaan. Vielä Tapu Bulu, Hornleech, Zen Headbutt, Superpoweri ja Rock Slide, Crisis Surge ja Leftovers esine ja Adamant Nature ja Splitti löytyy tuosta. Tämän jälkeen on kaikki taput käyty kerran läpi. Aula Raichu, Psychic, Thunderbolt, Focus Blast ja Nasty Plotti, Surkesurfer ja Electrium Sea. Minkä takia mulla on Electrium Sea, se johtuu siitä, että mä en halua copyrightti juttuja kärsiä Aloraichum Z-animaation takia. Copyright Z-iskut mä tuun leikkaamaan tästä lähtien pois, ja Evium Z oli yksi niistä. Sen takia, ja mä kerran kävin sillain, kun mä yritin upata sitä Eeviluutio-jaksoa, niin alun perin se bännättiin maailmanlaajuisesti, koska siinä oli se Evium Zin Extreme Evolution animaatio, niin leikkasin, otin sen sitten, poistin sieltä YouTubesta ja leikkasin sitten omalle editointipöydältä vielä uudelleen ja otin ne pois sieltä ja uppasi uudestaan, niin nyt se on se leikattu versio siellä. Pitämättä puhetta, Raichu on timidi ja Spetti on tuossa. Sitten on Gengar, Shadow Ball, Sludge Bomb, Dark Pulse ja Dustling Gleam, Cursed Body, koska levitet ei ole enää tässä kenessä Gengarilla, mikä on vähän sääli. Sitten on Focus Hash, sitten on timidi ja Splitti löytyy tuosta. Sitten Trampa on viimeinen boksu, Hyper Voice, Dragon Pulse, Flamethrower ja Ice Beam, Berserkki, Assault Vesti, Modesti ja Splitti on tuossa. Näillä boksuilla mennään tänään internettiin ja katsotaan, miten he pärjäävät, joten eiköhän mennä itse asiaan. Noin! Meikäläinen teki pienen paluun ja nytten laitetaan täältä kappaleeksi vaikka henti ensimmäisenä, eli The Fouri. Tää tulee Shiro Ranskasta Rönen Alppialueelta. Mitä hän tuo meitä vastaan? Drifblim, Arcanine, Mangezone, Tapufini sekä Garchomp. Että tällaista porukkaa tällä kertaa. Se päättelee, että nyt täytyy... Okei, se valitsi jo boksunsa. Otetaan me Gengar. Gengar sitten... Sitten otetaan Praxis ja Raichu. Mennään tällä tiimillä sisään. Näin alkajaisiksi. Tosiaankin tässä tämän videon tekohetkellä on Pokemon julkaissut uusia pelejä on tulossa. Elikkä Nintendo Switchillä on tulossa tämä Pokken Deluxe, eli päivitetty versio tästä Wii U Pokemon Pokken Tournamentista. Ja sitten sitten me saadaan kaiken lisäksi tämä uudet 3DS-pelit, jotka tottelee nimeä Ultra Sun ja Ultra Moon. Ja meikälään tuli heti semmoinen mielikuva, että damn, mun täytyy taas vaihtaa Wifi-matsisarjaa, kun tulee niin nopeasti. Tuo oli kritti. Joo. Ei voi tehdä noin paljon. Yksi Dustling Gleam, joten oli ainoa vaihtoehto, että näin käy. Ja mulla on sassi sopivasti, niin eletään tuo. Niin, meikäläni joutuu vaihtamaan sitten Moonin Wifi-matsisarjan Ultra Moonin Wifi-matsisarjaksi vuoden loppupuolella. Ja harmillista, että juuri silloin kun ne pelit tulee, niin meikäläni armeijassa, mutta kauma velvollisuus armeijassa käynti on pakko suorittaa. Sitä täytyy sitten vaan kestää. Saa nähdä, että milloin tulee ensimmäinen Ultramonin vyhimatsivideo sitten
armeijan jälkeen, mutta ei mietitä sitä, vaan mietitään nyt, miten tämä matsi kuluu. Näköjään toi miettii. Toivottavasti ei netti kaadu. Nimittäin lataa aika kauan. Shadow Poli tulee, niin päästään eroon tuosta. Voitaisiin ihan mikään vaan isku tehty tuohon, mutta parempi, noin turvallisemmin kuin ei mitään. Mä oon edelleenkin unohtanut se ominaisuus, että tässä pelissä pystyy katsomaan, mitä boksuja se voi tuoda. Mä oon vaan Dark Pulsella tämän Magnetsonen Sturdyn hajottamisen operaation, koska siitä voi tulla flinchi. Ei tullut flinchiä kumminkaan. Sinne menee Gengari, se teki hommansa, Garchomp on pois tieltä. Että se ei tule ainakaan häiritsemään. Sitten meillä on tämä Raichu tässä näin, joka ainoa vaihtoehto hakata toi on osua Focus Blastit. Että pakko osua, Raichu. Tiedä, että sä osut. Sitten se kumminkin väistää. Katsotaan, minkälainen mäihä meille tulee. Tuleeko kauhea munkki vai meneekö munkki pois? Tipahtaako lautaselta muurahaisille? Sitten myöskin Pokemon julkaisi myöskin Gold ja Silverin Virtua Console -julkaisut, ja nyt me voidaan siirtää ne pankkiin sitten syksyllä tätä Ultra Moonia ja Ultra Sunia varten. Tosiaankin Ultra Moon on meikäläisen hankinnassa, koska meikäläisellä on jo Mooni, niin hankitaan se Ultra Moon sitten jatkeeksi. En ajatellut Sunny-versio vaihtaa ollenkaan. Minulle riittää, että omistan vain toisen, koska minulla on jo Acquaintance, jolla voin vaihdella versioeksklusiiveja. No niin, voisitko tehdä päätöksesi? Ja Focus Blast osuu! Loistavaa. Meidän munkki on nyt käynyt läpi. Meillä on nyt hyvät asetelmat voittaa. Tämä ensimmäinen matsi. Katsotaan, miten counteroidaan tämä. Tapu Fini on vastassa, eli meidän on pakko vetää sit Psychic Fangsia niin täysillä kuin saadaan. Itse asiassa nyt me voidaan tehdä yksi asia. Z-Move ja sieltä Gigavolt Havoc. Katsotaan, mitä voidaan tehdä. Gigavolt Havoc-animaatio lähtee tästä. Itse asiassa en ole käyttänyt vielä kertaakaan tätä, joten tuleepa nyt kumminkin tehtyä. Z-Poveri Raichu on ympärännyt itsensä voimalla, kun tunnetaan mieltä Gigavolt Havoc. Mä rupesin mumisemaan, niin Gigavoltti tullut kunnolla sanottua, mutta jäätävä salamakeihäs Finin kuorasta läpitte ja Tapun pitäisi kuolla tuohon, kyllä. Sinne uppo. Hyvä, ensimmäinen matsi voitettu tällä joukkueella. Loistavaa, loistavaa. Gengari ja Raichu tekee oikein nice duunia. Praxis jäi nyt takataskuun, mutta katsotaan, meillä on vielä kaksi matsia jäljellä. Emme tee enää sitä poikkeusta, mitä teemme vihimatsi kakkosessa Speedy Spiderin kanssa, eli mentiin kaksi matsia vaan. Jos tulee kaksi matsia, se johtuu sit siitä, että se toi yksi matsi on niin älyttömän taktinen. Ne molemmat on älyttömän pitkiä, niin se johtuu siihen, että tulee kaksi. Hyvää duunia. Pidetään trainerit emme tässä vaihteeksi. God, meikäläisen selkä on vähän. Ja meikäläisen on ollut vähän selkäkipiänä, kun on työt tässä vähän aikaa sitten päättyneet. Ja selkä ei oikein on mukava. Oitasta tulee japanilainen ja hänellä on Tapulele, Lilligant, Zoroark, Scizor, Milotic ja sitten Vikavolt. Olisikohan tämä Trick Room-tiimi, mutta en mene lyömään päätäni pantiksi tälle asialle. Sen koommin. Otetaan tätä matchuppia varten Drampa. Steeliksiä mä en uskalla tuoda vielä, mutta koska potentiaaliset uhat tappavat Steeliksen. Sitten otetaan. Katsotaan mitä sillä nyt on ihan rauhassa. Sillä on Lele. Lele kuolisi Poisoniin ihan tosi mukavasti. Gengari pystyisi tuomaan jokaisen näistä alas kertaheitolle. Otetaan Gengar ja sitten otetaan meidän oma Tapu tähän vielä. Eli Drampa, Gengar ja Tapupullu lähtee tähän erään. Sitten täytyy käyttää viimeisenä Steeliksiä ja Praxisia. Haluaisin käyttää sitten viimeisessä rundissa.
koska mä en halua jättää mun lempimekaa pois tästä videosta. Katsotaan miten käy. Tosiaankin Ultra Mooniin mä toivoisin semmosia asioita, voisin näitä tässä sivussa luetella, kun nyt on kerran hype päällä, että Ultra Mooni ja Ultra Sunny on tulossa. Niin että siinä pelissä nyt on taas ihmisten mielestä tulee semmonen kopiointisysteemi, että kopioidaan Black 2 White 2, että Sol Kaleo ja Lunala fuusioituu Necrosman kanssa ilmeisesti, niin tota, ne on vaan huhuja. Mut sitten tietenkin voihan se olla ultraformi, että Pokemon franchise tuo ultraformit maailmalle. Ultraformit tulis, niin tota noin, niin ultraformit olis tulossa, niin tota, olis jännä vaihtoehto. Ultraformit, ja sitten tota noin, niin voin preservata tämän Dörampasen. Otetaan Gengar, kun mä uskon, että se on nopeampi vaihtoehto. Sitten tota noin, niin Ultra Moodi mä toivoisin uudistuksen nyt, kun siis Virtua Consolehan tulee noin Gold ja Silverin, niin johton Pokemonia tulisi Hallolaan ja muutenkin uusia boksuja olisi kiva nähdä tällä regionilla päivitetyssä storissa. Oli se sitten sequeli tai parannettu remake. Miksi muun tulee näitä speedroppeja? Mennetään Launch Bomb kostoksi. Näin kävi viime kerran. Joskus silloin muodollisesti Choice Specs Flikonin jutun aikana, kun toi primarina vetää special attack droppeja, niin mun tuurella tulee tämä. No mun fokusmissi munkitus oli yhtä hyvin korreloitu tämä meidän special attack droppeja, niin voidaan olla iloinen tästä videosta jo. Sitten tota noin, niin meikäläinen sillasia toivoo myös, että taas oli Zoroark. Mä ihmettelin, että ei voi olla totta, mitä se touhuaa. Että mitä se touhuaa. Tuli Poisonitkin sitten kaiken lisäksi, että mitäs nyt teet? D-Gleam. Ei oikein ole mitään vaihtoehtoa sulla tehdä mitään nyt, kun päätit sitten tuoda tuonkin esille. Tota noin, niin Ultramoonin vielä uudistuksen se, että Pokemonit tulee, Ultraformit, niin ehkä Alola-formeja ei ole viisasta enää tuoda siihen peliin. Joitakin alueita voisi lisätä sinne, tuolla vaikka lisää pikkusarja, missä voisi tehdä missioita, napata vaikka uusia legendaarisia. Tai no ei uusia legendaarisia, mutta joitakin leksuja, jos sinne ihan kiva käydä pyydystelemässä. Joten olisi aika kiva juttu mun mielestä. Sitten tietenkin Move-tutori mä toivoisin siihen peliin myöskin, että se tulisi myöskin jutuksi siinä pelissä. Ja tässä kun matsin aikana pyöräytellään, niin tuota Viernessi epäonnistuu, sä et voi tehdä first priority, ja siksihän se ei voinut mitään tehdäkään. Mä taidan tuoda Tapun Tapua vastaan, koska se on ehkä viisain choice. Sitten taas, että kumpi selviää siitä, niin se on toinen asia. Mä tiedän, että mä voisin prediktaa Hyper Voicella ton Tapulelen, mutta mä en vaan tahdo. Sitä paitsi, miksi sä voisit tuoda sen, sit sä et vois Skizorilla itse tehdä mitään. Berserk. Kiitos boosteista. Niitä minä aina tarvitsen. Se ei oo kyllä tarpeeksi ton Lelen voittamiseen, mutta olis pitänyt Hyper Voicettaa. Täpiä. Jos olisin vaan, mut mä en uskalla. Mä en uskalla overpredictaa, se käy mun kohtaloksi. Mä oon tehnyt sitä kilpailuisessa elämässäni ja se on tuonut yleensä mulle downfallia. Flametoveri teki ensimmäisellä kerralla noin paljon, mut eikä se nyt tapakkaan. Tehdään vaan Hyper Voice, ei meillä oo hävittävää. Me kyllä kuollaan tosta, mitä ikinä se sit haluukaan tehdä. Drampa kuolee, mutta Drampa teki jo tehtävän. Se olisi pitänyt prediktata Hyper Voicella, niin se olisi lähtenyt kävelee siitä. Sitten se ei olisi ollut mitään mahdollisuutta tehdä mitään Bullet Punchilla. Et nyt mä tuon Bulun sisään. Ja se on hyvä vastaus. Mut nyt mä pilaan oman pelini, koska nyt se saa tehdä sen. Se saa ihan rauhassa tehdä sen noita
bullet puncheja. Mut kyllä mä sen verran omaan buluuni luotan, että... Ai, tekee paljon penalttia. Nyt meillä onneksi Grassisurgia Leftovers, ettei varmasti yksi bullet punch riitä. Mut sillä on orbi, hei. Arska hyvä. Niin se tekee kyllä aika paljon juttuja. Tulee vähän Leftoversiakin siihen päälle, niin... Tekee hyvää tommonen juttu. Nyt meidän pakko tehdä superpoveri, koska muuten ei onnistu mikään. Ja Bulu taitaa itse asiassa olla nopeampi, nyt kun muistan. Kiitos tahot, jotka kertoivat minulle ensimmäisen Wifi-matsivideon kommenteissa, että Bulu on nopeampi. Niin, eiköhän pistetä sitten superpoweria, että ei mitään selitetä siinä enempää. Bullet punch, älä tapa... No! Okei. Näin siinä ensimmäisessä Wifi-matsissa olisi toivonut olisi myös käydä, että mä olisin Austinin tolla tavalla voittanut, mutta mulla ei ollut orbia, mulla oli expert beltti. Joten se oli tiukka vääntö. Olisi pitänyt tuoda toi... En mä olisi kuitenkaan voittanut, jos siellä olisi ollut toi... Koska se surki olisi kuitenkin miinustunut, se olisi silti hoitanut mut pois. Ymmärrätte varmaan, mikä reaktio siitä olisi tullut kumminkin, että... Jos mä olisin puluun vaihtanut, Grassisurki olisi ollut aktiivinen, Lele olisi tappanut, mutta Surki olisi ollut vielä jäljellä, ja se olisi tappanut muutenkin meidän Trampan bullet punchilla sun muilla iskuilla. Jatketaan matsi, otetaan viimeinen ottelu tähän jaksoon, ja otetaan se... legendari tunnari sieltä, yes. Stickman Englannista tulee meitä vastaan, ja hän tuo meitä vastaan Eveen Shacklen. Mä en tykkää tästä tiimistä. Mä en suoraan sanottuna pidä yhtään tästä tiimistä. Sillä on nyt Spiritomb, Drifblim, Eevee, Ampipom, Venomoth ja Shuckle. Että ehdottomasti Steelix, Bruxish ja otetaan se Raichu. Praxis, Raichu ja Steelix mennään. Eiköhän hoideta homma kotiin. Stickmania vastaan. The Final Battle ja legendaarinen musiikki soi. Tässä taustalla. Kertokaa muuten omia mielipiteen tänne Ultra Moon ja Ultra Sunille, että mitä te toivottisin pelissä olevan. Ja tosiaankin muistakaa kommenttiossa laittaa Pokemonia, koska mekään en tykkää teidän ehdotuksista. Tää tulee nyt sitä minimitse-kräppiä, uskoisin. Minimitse-kräppiä on tulossa aivan selvästi. Ja baton passia ja substituteja ja kaikkea sitä ihanaa. No niin, nyt se alkaa. Ja thumbnaili tulee muuten tosta megakehityksestä saman tien, että ei... Heavy Slam. No niin, tämmönen syöpä tiimi tulee ensimmäisenä vastaan. Jes, se kuoli. Nyt jäit kiinni. Nyt jäit kiinni. Eevee häviää. Se on shiny, ihanaa. Pikku Eevee, mutta valitettavasti. Sinun voimasi ei riitä Eevium siihen. Leikataan pois, koska copyrightit. No niin. Se sai kaikki statsinsa ylös, mutta katsotaan murskaako tämä pikku Eeveen. En kyllä pidä tästä henkilökohtaisen mielipiteeni takia. Heavy Slam, mitetään uudestaan. Sä et voita tätä tällä tavalla enää. Sä et voi voittaa, jos sulla on Venomot siellä takataskussas, niin... Mitä toi muka tekee? No, se voi tehdä Arska ihan hyvin ihan mitä vaan, joten älä vaan naura siinä. Heavy Slam.
spämmi jatkuu. Yritätkö jotenkin tuhota minut? Et sinä megastiiliksä mihinkään kaada. Tätä megaa ei tultu kaatamaan yksikään mato, joka tulee kiven sisältä. Mehun tuottaja, marjan mussuttaja. Semmoset delaa kyllä täysillä. Se varmaan luovuttaa, koska ei se voi tehdä mitään. Ei se voi tehdä mitään. Steelix, pistä maa järisemään näin viimeisen kerran. Tää homma toimii. Ihanaa, Steelix, ihanaa, se oli sinun sviippisi. Luotit liikaa omiin kykyisi minimitsettää. Ai, ai, ai. Toi on hyvin riskaapelia. Riskaapelia yrittää. Riskaapelia yrittää. Ei tallenneta, koska sillä ei ole mitään arvoa. Eiköhän oteta nyt vielä ekstra neljäs matsi tähän nyt. Nyt kun oli näin nopeita, oltiin hoitamaan asiat, niin pistetään Battle Royale vielä neljänneksi matsiksi tähän loppuun. Neljäs erikoismatsi japanilaista tokiolaista vastaan. Mä en päässyt käyttämään Praxisia, sitä ehdotettiin niin monesti, että mun on pakko käyttää sitä tällä kertaa. Charizard Y, Mavile, Crocodile, Serperior Nihilego ja Tapu Fini. Todellakin tuodaan Raichu, Praxis ja sitten tuodaan tuodaan Praxis, Raichu ja Drampa sisään. Tehän näin. Mennään tällä joukkueella. Neljäs matsi. Erikoinen. En oo muuten ikinä tehnyt neljättä matsia, että nyt tää on teitä suurta herkkua, neljä matsia yhdessä videossa. Normaalisti yritetään kolme, mutta nyt oltiin niin nopeita, että pistetään se neljäskin paukkumaan japskia vastaan. Mä en tosiaan osaa japania, niin mä saan kääntää noita nimiä. Crocodile tulee ensimmäisenä. Tämän matchupin takia en tykkää taistella tätä vastaan, joten meidän on usuttava Focus Blastit tässä matsissa. Katsotaan, Focus Blast osuu, yes! Hyvä, me ollaan kova munkki tänään ollut. Se on Assault Vestattu. Vedetään uusi Focus Blasti. Katsotaan, osutaanko munkilla kolmaskin Focus Blasti tässä videossa. Kyllä! Kaikki Focus Blastit osuu tässä jaksossa. Eikä se kuole siihen vieläkään. Se on vestattu. Se on vestattu otus. Se on vestattu. Vestattu on. Minkä takia Focus Blast ei tappanut sitä? Sillä oli vesti. Se on ainoa selitys asialle. Vedetään Hyper Voice. Koska se on normaali hyökkäys, mitä me voidaan tehdä. Se on Intimidate, että Trampalla on sen verran kestävyyttä, että se pystyy raivoissaan karjumaan tuon krokotiilin suohon. Sinne meni. Rampa ei kyllä selviä kyllä mihinkään, koska eihän se kykene. Hän ei kykene liikkumaan. Kykene liikkumaan kovin hyvin, niin hänelle vähän paha paikka. Poison Rock-tyyppiä on tämä otus. Voidaan ampua Dragon Pool, se on ainoa hyvä keino tehdä asioita. Meillä on kyllä vesti, mutta ei se kyllä riitä. Tuolla on niin paljon tehoa tuolla otuksella, että Trampa! Pull through! Vedä se alas. Ei se riitä. Sitten koska Nihilego on spesiaalidefenssiivinen. Ja se saa nyt tosta boostit, niin se sai tosta nyt boostit, niin nyt se saa spesiaatakkia, niin Trampa on nyt kusessa.
Paras niin paljon berserkkiä riitti, että se riitti Nihilekon tappamiseen. Praxis, sinua on ehdotettu, sinä näytät tänään, miten homma toimii. Katsotaas nyt, mihin me voidaan lukkiutua, se on se toinen kysymys. Katsotaas, tässä tuolla on. Fini. Mavie. Mun ainoa betti on tehdä Psychic Fangs. Se on mun ainoa veto, mitä mä voin tehdä, eli Psychic Fangs. Waterfalli mä en luota, koska siellä on, voi olla potentiaaliset Finia toi takataskussa, niin potentiaalinen Finia Serperior takataskussa, niin sitä on hyvä niitä vastaan hoitaa. Fini, kyllä. Oikein arvattu, hyvä minä. Mut katsotaan, riittääkö Praxisin voimat voittamaan Tapu Finia. Psychic Fangs, katsotaan, lyökö Praxis, hammaskalustoinen omituinen kala. Tästä sukupolvesta lyökö se Tapua pataan täysillä. Noin. Sun on kritattava, Praxis. Vedä se alas. Hoida homma kotiin. Praxis, tee se. Krittaa. Ei riitä. Ei riitä. Se oli hyvä yritys. Se oli hyvä yritys. Neljäs matsi päättyy tähän. Hienoa. Mä oon ylpeä meidän porukasta. 2 voittoa, 2 häviötä. Erikoismatsissa häviä, mutta jos tätä ei olisi laskettu, niin 2 voittoa ja 1 häviä. Mä halusin näyttää Praxiksen, koska minulla niin ihanasti pyysi yksi henkilö täällä kommenttiosassa, että käytä Praxisia, niin käytin Praxisia ja sain tämän 4. esityksen itselleen. Tosiaankin kiitoksia tästä Wifi-matsisessiosta. Ehdotelkaa tosiaankin lisää Pokemoneja. Ei ole kukaan ehdotellut vähän aikaa, kun mä oon pyytänyt pelkkiä tiimejä. Ja Rote-tiimiehdotus ilmeisesti ei ollut kaikkien mieleen se idea. Joten nyt saatte taas heitellä boksuja, jos haluatte, ja toiveen mukaisesti yritän niillä ehdotuksilla niin sitten mennä 6-6 seuraava kerran, koska Battlespotissa on nyt taas oltu pitkän aikaa. Mutta me näemme ensi kerralla seuraavien Wifi-matsien parissa. Ehdotelkaa boksuja kommenttiosiossa. Se on minun puolestani morjens!